Miten happi pääsee aivoihin ilman hengitystä? Kun pidätät hengitystä syvän sisäänhengityksen jälkeen, aivot saavat silti happea. Salaisuus piilee veressäsi ja molekyylissä nimeltä hemoglobiini. Tutustu Bohren efektiin. Kun pidätät hengitystä, soluihin kertyy hiilidioksidia ja veri muuttuu hieman happamammaksi. Juuri silloin hemoglobiini luovuttaa happea helpommin sinne, missä sitä eniten tarvitaan, kudoksiin ja aivoihin. Siksi tietoinen hengitys toimii. Wim Hof-menetelmä käyttää syvän hengityksen syklejä ja taukoja treenatakseen kehoa hallitsemaan happea ja hiilidioksidia tehokkaammin. Tutkimukset osoittavat, että tällainen harjoitus stimuloi vagushermoa ja auttaa vähentämään tulehdusta. Hengitä tietoisesti Breath and Plungin kanssa. Seuraa hengityssyklejäsi ja taukojasi suoraan Garmin kellostasi. Breath and Plunge Pro seuraavaa sessiotasi varten.